Naiset ja miehet, jotka olette osaltanne tekemässä semmoista työtä, jonka osalta odotukset on aika isot. Moni asia myllertää mielessä ja pohdituttaa se, että mihinkähän tässä oikein ollaan menossa. Mä en malta olla kertomatta teille yhtä pientä asiaa, jolla on ollut mun tälle päivälle iso merkitys. Ja silloin muuten merkitystä osaan teistäkin teidän arkeen. Olen kertonut reilu tunti sitten julkisuuteen, että keväällä paljon puhetta aiheuttanut 75 vuoden ikärajan tuominen vammaispalvelulakiin, niin sitä ei enää valmistella. Eli ne puheet, joissa hoipparoin tuolla eduskunnassa, että kyllä sosiaalihuoltolaki ja vanhuspalvelulaki hoitaa asioita, se on edelleen voimassa. Mutta se ikäraja, sitä ei enää valmistella sinne vammaispalvelulakiin, että tiedoksi vaan teillekin. On ollut pieni iso asia. Se, että tänään ollaan koolla, niin mun tehtäväni on yrittää piirtää teille sitä isompaa kuvaa siitä, että mitä tässä kärkihankkeenkin otsikon alla ollaan tekemässä. Tulee paljon palautetta siitä, että tästä sotesta ei ymmärrä mitään, ja semmoistakin palautetta tulee, että voi kun tulisi se hetki, kun saisi keskittyä siihen oikeaan työhön, että päästäisiin ihan oikeasti kehittämään niitä palvelujakin. Kiitos, että olette käyttämässä tämän iltapäivän aikaa siihen, että yhdessä koolla ollen ja niitä nuotteja, joita tässä on nyt ministeriön tasolla ja jo alueellisestikin mietitty, niitä nuotteja, joilla ollaan menossa eteenpäin ikääntyvien ihmisten palvelujen muutoksen osalta. Ja mä nyt uskallan käyttää edelleen teidän edessänäkin sanaa parantamiseksikin. Tilanteessa, jossa ollaan valmistelemassa isoa hallinnon muutosta, ollaan valmistelemassa isoa rahoitukseen liittyvää muutosta, mutta sehän antaa vasta perustat, ja niin kuin mä Hesarin haastattelussa sanoin, ja todennäköisesti huomenna lehdessä lukee, että nyt ollaan rakentamassa perustuksia ja vesikattoa. Ollaan vesikattovaiheessa tämän koko soten osalta. Paljon tulee säilymään ihan ennallaan, lähtien siitä, että meillä on jatkossakin vanhuspalvelulaki, omaishoitolaki, meillä on jatkossakin sosiaalihuoltolaki, terveydenhuoltolaki. Tämän kaiken myllerryksen ja sen keskellä, että sanotaan, että ei tästä sotesta ymmärrä mitään, niin osalta ihmisiä meidän unohtua sekin, että ei meiltä tämä substanssilainsäädäntö mihinkään häviä. Meillä on jatkossakin lainsäädäntö, joka ohjaa sitä palvelutuotantoa, joka arjessa huolehtii siitä, että ihmisten toimintakykyisyys säilyisi mahdollisimman hyvänä ja pystyttäisiin asumaan toimintakykyisenä mahdollisimman hyvin kotona. Asenne ratkaisee paljon. Mikään laki, asetus, ohje, sääntö, suositus ei poista sitä, jos se inhimillisyys ja elämän asenne, joka niillä ihmisillä on, jotka vanhuspalvelujen parissa, ikääntyvän väestön palvelujen parissa työtä tekee, mikään laki ja asetus ei muuta sitä tilannetta. Tämä 75 vuoden ikärajan, että sitä ei enää valmistella, se perustui siihen, että Kalle Könkkölä selvitysmiehenä kahlasi läpi vammaispalveluja ja hänen esityksensä päätyi esityksiin semmoiseen tilanteeseen, jossa hän esitti miinusmerkki euroille on ihan ennallaan, mutta hän jos kuka pystyy sanomaan, että tämän ja tämän muutoksen kun teette, niin palvelu paranee. Mä saan joka arkipäivä semmoisen sähköpostiviestin aamulla, jossa yksi osa sähköpostiviestiä on, että asenne auttaa aina. Mä en yritäkään tällä tulla kenenkään teidän tänne näin, että mä muuttasin mitään, vaan se perusasetelma siitä, että jäädäänkö me, niin kuin usein sosiaalihuollon kysymysten osalta jäädään, niiden ongelmien kanssa jäädään kiinni niihin ja takerrutaan joskus hyvinkin pieniin asioihin, kun pitäisi miettiä, että miten se voitaisiin se asia hoitaa toisin, että niitä ongelmia ei edes syntyisi.
Tämä kärkihanke ei tule ratkaisemaan kaikkia niitä ongelmia, joita ikääntyvän väestön palvelutarpeen kasvaminen aikaansaa. Mutta se odotus ja toive siitä, että yksi retoriikka, jota me poliitikot käytetään ja jota myös ammattilaiset mielellään käyttävät esitellessään omaa tekemistään, hyvät käytännöt, saataisiin ihan oikeasti monistettua ja levitettyä laajemmalle. On vähän liian paljon sitä kulttuuria, että mielellään kerrotaan, että meillä on juuri se toimintatapa, joka on se ainoa oikea, ja se on ainakin parempi kuin esimerkiksi naapurikunnassa. Sitten kun kysyy, että oletteko te kertonut tästä kenellekään muulle, niin vastaus on, että no ei olla. Tämän kärkihankkeen yksi ydin on se, että saataisiin yli rajojen, yli karttaan piirrettyjen rajojen, niitä olemassa olevia toimintatapoja, niitä käytännön elävässä elämässä testattuja toimintatapoja hyödynnettyä niin, että niistä ennen kaikkea se ihminen, joka tarvitsee sen palvelun, niin voisi hyötyä. Rahalla toki on merkitystä. Yksi niitä harvoja tämän hallituksen määrärahan lisäyksiä sosiaali- ja terveydenhuoltoon liittyy lainsäädäntöön, joka tuli viime vuoden korjaan. Siis nyt mulla menee jo ajat ihan sekaisin. Ei se viime vuosi ollut, kun sehän oli siis tämän vuoden heinäkuun alku. Ja ensi vuonna on täysimääräisesti 95 miljoonaa euroa lisää rahaa siihen, että me kehitämme omaishoitajuutta, annetaan perhehoidolle, joka on ikääntyvien ihmisten palvelussa semmoinen, voisiko sanoa nyt uusin, tämmöinen institutionaalinen tai mikä oikea sana onkaan, hoivan ja hoidon muoto, että se saataisiin lähtemään lentoon. Siihen ollaan panostamassa ihan oikeasti rahaa. Samoin tämän kärkihankkeen, missä nämä toiminnallisten kehitysten muutosten valmistelu, sen otsikon alle on asioita ollaan rakentamassa, niin myös näiltä osin on olemassa oikeaa rahaa, uutta rahaa. Mutta yksi olennainen asia sen lisäksi, että pitäisi päästä niistä rajoista ja reviireistä vähän ulos, niin toinen asia on se, jonka perään mä kysyn. Ja esimerkiksi ne hankkeet, jotka tässä I&O-kuviossa rahaa saa, niin velvollisuudeksi tulee huolehtia siitä, että se perinteinen hankemaailma on yhdeltä osaltaan erilainen kuin tähän asti on ollut. Ja se yksi osa on se, että voi saada rahaa, siis tämä ei ole ainoa kriteeri, mutta se mitä mä paimennan, ammattilaiset on sitä varten, että he arvioivat ne hankkeet, mutta se mitä mä paimennan on, että se vaihe, kun se hanke loppuu, ettei kävisi niin kuin ihan liian usein esimerkiksi kasterahoille, STM-alaisille kasterahoille on käynyt, kun hanke on päättynyt, tehdään loppuraportti ja se on hyllyssä ja sen jälkeen annetaan palaute maakunnan tai alueen kansanedustajalle tai ministerille, että joo, että me tarvittaisiin uutta rahaa, että me voitaisiin jatkaa. Nyt pitää näiden hankkeiden olla sellaisia, joissa, en parempaa sanaa ole löytänyt ja sitä ei ole kukaan muukaan keksinyt, käytetään sanaa juurruttaminen. Nyt on kyse siitä, että näistä hankkeista jää jäljelle muutakin kuin hankeraportti hyllyyn pölyttymään. Tässä kohtaa jopa ministerillä on valtaa, jota on varsin vähän sitä valtaa, mutta tässä kohtaa on. Mä en tule laittamaan niihin hankepäätöksiin nimeä alle, ihan sitä loppuviimeistä nimeä, että rahat voi laittaa maksuun ennen kuin on uskottavalla tavalla kerrottu, millä tavalla tapahtuu se juurruttaminen. Tämä on aivan avainasia. Sana muutos tuo aina epävarmuutta. Sana muutos tuo jotakin sellaista, joka... Että nykytilassa on aina paljon helpompi olla. Mä luotan teihin paljon. Mä luotan paljon siinä, että tämä työ, jota täällä Uudellamaalla pääkaupunkiseudulla nyt tehdään, se on lähtenyt jo liikkeelle, ei oltaisi muuten tässä tilaisuudessa, se toisi sisältöä niille lauseille, kun sanotaan, että miten ihmislähtöisesti palveluja, palvelutapoja, toimintatapoja, miten niitä uudistetaan ja muutetaan. Mä jo aiemmin viittasin siihen, että ei tarvitse kaikkea keksiä uudestaan, kun voi tehdä asioita paremmin ja voi tehdä toiselta vähän lainaamalla. Voi kun saataisiin mustasuu
mustasukkaisuutta vähän vähemmän ja kyettäisiin johdetusti menemään eteenpäin, että saataisiin hyödynnettyä ne uudet toimintatavat ja se välttämätön myös rakenteellinen muutos, joka tässä pitää tehdä. Onhan tosi helppoa sanoa, että laitospainotteisesta avopainotteiseen ja on helppoa sanoa, että niin kuin munkin, mä tuolla eduskunnan kyselytunneilla usein sanon, että kotona asumiseen panostetaan. Ja sitten muistan sanoa kyllä joka kerta senkin, että ei kaikki pärjää kotona. Ei me tulla ikinä olemaan semmoisessa tilanteessa, että kotona pärjättäisiin. Ei kaikki pärjää. Mutta mä peräänkuulutan sitä, että yhtenä osana tämänkin päivän lopputulemaa, ja tämä on nyt sitten puheenjohtajan vastuulla, ja Anja Noro, joka vastaa ministeriöstä tästä koko kärkihankkeesta, niin on yrittää saada punnerrettua ja puserrettua se, että teillä tänään kello 16, kun tämä tilaisuus loppuu, on semmoinen olo, että tuohon haluan puuttua, tuossa haluan olla mukana. Miten tässä onnistutaan, niin mä kysyn sitä sitten, kun tämä tilaisuus on päättynyt ja palautetta tästä tullut. Iso kuva kannattaa pitää aina muistissa. Tässä työssä, mitä mä teen, niin se iso kuva on se, että se sosiaali- ja terveydenhuollon perustat, vesikatto ja seinätkin pitää saada rakennettua. Mutta se, mitä tapahtuu siellä sisällä, te olette avainhenkilöitä tekemässä sitä työtä. Lainsäädäntö antaa tietyn suunnan, tietyt ohjeet, mutta se ihmisyys, inhimillisyys ja välittäminen, sitä ei voi lailla säätää. Se tehdään siellä arjessa. Kiitoksia.